exhale, everything will be alright. Hei, tässä on Mari Uusitalo. Olet varmaan kuullut aika paljon pöhinää kesäkuussa Tampereella järjestettävästä Exhale, astu elämän tehtävääsi -tapahtumasta. Mä oon itse saanut siitä aika paljon kysymyksiä, että mistä siinä oikein on kyse, ja moni miettii sitä, että haluaisi tulla mukaan ja haluaa tietää vähän tarkemmin siitä jotain. Ja mä ihan ensiksi kerron, että mä en tee sitä yksin. Mulla on mukana 2 yrittäjän menestystarina opiskelijaryhmää. Ensimmäinen ryhmä aloitti viime syksynä ja me ollaan nyt siinä vaiheessa, että kesäkuussa se ensimmäinen ryhmä valmistuu. Ja yrittäjän menestystarinassa niin on ollut ensin alkuun kysymys markkinoinnista ja viestinnästä. Me on ensin puhuttu siitä, että mitenkä yrityksessä markkinoinnin ja viestinnän palikat laitetaan kuntoon. Mutta samalla kun se asia tehdään, niin huomaa sellaisen jutun, että ei pelkästään se, että sä laitat sun markkinoinnin ja viestinnän asiat kuntoon, vaan se, mitä alkaa tapahtua, on se, että sä alat löytää sen sun oman kielen, millä sä puhut asioista ihmisille. Ja se, että me oivallettiin tässä matkan varrella, että kysymys ei olekaan pelkästään siitä, että sulla on markkinointi ja viestintä kunnossa, vaan kysymys on siitä, että sulla pitää olla sun asenne kunnossa. Ja me kun ei olla tehty mitään sillä lailla keskinkertaisesti, niin me ei myöskään päättäjäisiä voida viettää ihan keskinkertaisesti, vaan kun me ollaan annettu itsellemme lupa menestyä, niin me on nyt päätetty, että me otetaan sut mukaan. Tapahtuman nimi Exhale tarkoittaa sitä, että voit vihdoinkin lakata puuskuttamasta, voit puhaltaa ulos, pysähtyä ja astua askeleen eteenpäin. Me aamulla aloitetaan sillä, että me otetaan selvää, että mikä on se sun ainutlaatuinen viesti sun sisällä, mikä tekee susta vastustamattoman muille. Ja me puhutaan siitä, millaista on, kun alkaa haluta asioita ja ensimmäinen, mikä syliin pasahtaa, onkin pelko tai paniikki. Meillä on lounastaun aikana ja kaikilla tauoilla on mahdollista tutustua meidän opiskelijoiden työhön ja saavutuksiin ja menestystarinoihin ja pääset ihan oikeasti haastattelemaan ihmisiä henkilökohtaisesti. Reino Lehtinen puhuu aiheesta orjuudesta yrittäjyyteen. Aihe on aika raflaava ja siinä käsitellään sellaisia asioita kuin vastuu, vapaus ja valinnat. Sokerina pohjalla meillä on filosofi Esa Saarinen, joka puhuu aiheesta 3 oivallusta, joita tietämättäsi kaipaat. Kaikki, mitä sun pitää tietää tapahtumasta, löytyy tapahtumasivulta osoitteesta www.exhale.fi. Just be sure to lift your eyes from the floor. 6. päivä kesäkuuta voi oikeasti olla sellainen päivä, että sä astut sun elämän tehtävääsi. Mutta jotta sä voit astua siihen, niin sun on hyvä muhittaa muutamia ajatuksia etukäteen ennen sitä. Ja mä oon päättänyt, että mä voisin auttaa sua siinä asiassa. Sillä tavalla, että mä järjestän sellaisen verkkoseminaarin sarjan, niin siinä on 3 osaa. Sen ensimmäisen verkkoseminaarin aihe on mielensä muuttaminen. Toisen verkkoseminaarin aihe on harakan karkoitus. Kuulit ihan oikein, harakan karkoitus. Ja 3. verkkoseminaarin aihe on päätöksen tekeminen. Ja näiden 3 verkkoseminaarin aikana sä myös saat vähän käsitystä ja kuvaa siitä, että mistä siinä 6. päivän tilaisuudessa oikein on kysymys. Nämä verkkoseminaarit on ilmaisia ja ne on tarkoitettu ihan jokaiselle ja niihin voi ilmoittautua osoitteessa www.exhale.fi.